tunnelma jo. Kaikki oli sitä mieltä, että eikö ne nyt siellä Helsingissä taju, että kyllä Suomi on suvaitsevainen ja täällä ymmärretään ihmisarvon päälle ja jokainen saa olla sellainen kuin haluaa. Ja tämä viesti on toistunut hirveän monella eri tavalla tässä matkan varrella. Ja tämä on toistunut siis niin käsittämättöminä hetkinä Kokkolan torilla joitakin päiviä sitten tuli paikallisesta helluntaiseurakunnasta ihmisiä, tarttu mikrofoniin ja sanoi, että teillä on kyllä ihan oikea sanoma, että me kannatetaan teitä. Ja mä sanoin näille ihmisille, että te olette tullut monen kynnyksen yli tähän mikrofoniin, että mä tiedän sen ja sen takia annan sille ihan mielettömän ison arvon. Koska me ollaan niin kuin tässä kampanjassa yhdistetty aivan uskomaton määrä aivan erilaisia ihmisiä puhumaan sellaisesta Suomesta, jossa jokainen voi olla oma itsensä, jokainen voi olla sellainen kuin haluaa. Mä olin tuolla Next Step-messuilla, missä oli paljon nuoria ja siellä oli kans siis tähän kampanja on edennyt tämmöisestä fanikuvavaiheesta nimikirjoitusvaiheen kautta halausvaiheeseen. Ja jotenkin se lause, minkä siellä sanoi joku tyttö halatessaan, että nyt mä uskallan, tämän kampanjan takia mä uskallan olla se, mitä mä olen. Niin tää jäi mulle niinku jonnekin tonne päähän takomaan, että voiko oikeasti poliittinen kampanja, presidentinvaalikampanja Suomessa vaikuttaa ihmisiin sillä tavalla, että yhtäkkiä jotain sellaista vapautuu meissä, joka on ollut lukossa ja ihmiset tulee ja pystyy niin kuin, on joutunut keskustelemaan ehkä aika vaikeista asioista tämän presidentinvaalikampanjan kanssa, vanhempiensa kanssa ja isovanhempiensa kanssa ja käännyttämään niitä ja keskustelemaan siitä, mitä elämä on. Ja siitä aika monet niin kuin tulee sanomaan tuolla, että hei, kun mulle on sanottu, että jos sä oot tollanen, susta ei voi tulla mitään. Ja sitten sä voit vastata, että hei, mustahan voi tulla vaikka presidenttiehdokas. Toinen sellainen asia, enkä mä hirveästi teitä sit pitkillä puheilla piinaa, niin on liittynyt tähän kiusaamiseen ja tällaiseen kiusaamisen, syrjimisen, syrjinnän kulttuuriin Suomessa. Että meillä on niin kuin kaikenlaista kiusaamista, koulukiusaamista, nettikiusaamista, työpaikkakiusaamista, seurakuntakiusaamista, vanhainkotikiusaamista. Ja mehän ollaan vähän sellaisia, että jos joku on kaltevalla pinnalla, niin kokeillaan, voidaanko se tyrkkäsemällä saada nurin siitä kokonaan. Ja tämä kiusaamistarinoiden määrä on suorastaan hämmästyttänyt mut. Me oltiin Vaasassa Revel-keskuksessa semmonen niin kuin duunarin näköinen äijä tulee siihen ja sanoo, että niin kuin hyvä, kun puhutte tästä kiusaamisesta, että se on ollut mulla työpaikalla aina ongelma. Ja sitten mä kysyn, että no millä tavalla? No mun kaverit koitti sytyttää mut palamaan. Ja sen jotenkin niin kuin mä ajattelin, että tämä nyt meni tämän niin kuin kiusaamisrekisterin niin kuin yhteen ääripäähän. Mutta jotenkin semmosia erilaisia. Meillä oli yksi liikuttavimpia hetkiä viime sunnuntaina, kun oltiin ensin Kuopiossa ja sitten sieltä soitettiin, että tulkaa nyt tänne Joensuuhunkin. Ja sitten kun mentiin Joensuuhun, sitten soitettiin, että tulkaa nyt ajaessa, niin sitten tänne Imatralle ja pysähdyttiin oikeasti Imatran nesteellä 22.30. Ja se oli koululaista semmoisen ison banderollin kanssa meitä vastaanottamassa ja 200 ihmistä Imatran nesteellä. Jos joku väittää, että jos joku väittää, niin kuin jotkut poliittiset toimittajat sanoo, että tässä presidentinvaaleissa ei ole mitään kiinnostavaa ja suomalaiset ei ole kiinnostunut politiikasta, niin mä oon sanonut, että menkää katsoa sinne Imatran nesteelle, että sunnuntaina 22.30. Mutta ne tarinat, mitä ihmiset siellä taas, kun mä juttelin sitä ne koululaisten kanssa, että no, että mikä on saanut teidät liikkeelle, mikä tässä kampanjassa on koskettanut. No sano, niin joku tämmönen ehkä 15-16-vuotias koululainen sanoi, että mitä voi tehdä sille, että opettajat ei välitä? Mitä voi tehdä sille, että aikuiset ei välitä? Ja siellä kuuntelin nämä niin kuin imatralaiset aikuiset tätä, että itse asiassa saatiin sellainen dialogi nuorten ja vanhempien välillä siellä Imatran nesteellä sunnuntai-iltana. Antonio, sano säkin jotain kampanjakokemuksia. Miltä tämä on tuntunut? No hei. Just niin pari
tosi hyvä, sun koko päivän ollut kiertämässä ihan. Se on ollut ihan mahtava niin kun nähdä ihmisiä ja niin kun puhua niin kun ihmisen kanssa koko ajan. Se oli tosi mahtava siellä, oliko se S-Marketissa tai jotain tämmöisessä paikassa. Mä en enää muista. Siellä oli pitkä jono, siellä oli halaus ja kuvaus ja nimi kirjoitus niin kuin Antoni oli pelkkä Antoni, ei pelkkä. Ja nyt mä ymmärrän, miksi se haluaa niin ottaa mukaan siellä kampanjaan. Kaikki tyttön oli mun perässä, sitten Pekka oli Tästä kampanjaa mä oon oppinut aika paljon ja mä olen tosi kiitollisesti kaikille, jotka on ollut meidän kanssa niin kampanja. Missä kiitos paljon. On ollut se yksi ja sama. Me ollaan vetämässä nyt tää toisen kierroksen kampanja loppuun ja me tarvitaan teidän apua hyvän tuloksen saavuttamiseen. Kaikki sunnuntaina uurnille, kaikki teidän kaverit myös uurnille. Kiitos! Dingon kanssa lavalla. Et kun sä oot niin, saanko mä sinutella? Joo. Kun sä oot niin ihanan sellainen niin kuin vaatimaton ja rauhallinen, niin mun on pakko tietää, että onko se koskaan sit, kun sä oot ihan yksin, tiedäks vaikka vessassa ja peilin edessä, niin hehkutatko siinä, että apua, mä oon Pekka Haavisto. Mulla on sellainen tilanne, että jos mä jonain päivänä lähden leijumaan, niin mulla on yksi tyyppi kotona, joka vetäsee mut sit maahan kyllä nopeasti sen leijumisesta. Niin, mut kyllä hänkin tuulettaa, että mä oon Pekka Haaviston kanssa. Koska kyllä mäkin tuun tästä lähtien hehkuttamaan, että mä oon tavannut tulevan presidenttiparin. Yksi sellainen asia, joka tuli Jäähallissa, joka on nyt täällä, ja kun mä näen Kauko Röyhkä ja muut taiteilijat tässä, niin tässä on sellainen asia, joka tuntuu niin kuin unelta, ja se on se, että kaikki ne hienot taiteilijat, ihmiset, joiden työtä on aina arvostanut ja katsonut itse niin kuin ylöspäin, yhtäkkiä niin kiipeä lavalle jonkun saman asian takia, jossa sä oot mukana ja osa sitä. Ja mä tiedän, tuolla maanantaina Jäähallissa niin kuin Hector ja Eero Raittinen ja jotkut semmoiset lapsuuden todella tyypit, joita on katsonut ylöspäin, on yhtäkkiä siinä samassa systeemissä mukana. Mieletön tunne. Niin mahtavaa. Hei, ennen kuin on yksi juttu, niin mun on pakko, saaks mä äkkiä niin ihan nopeasti, että leikittäis niitä linnanjuhlia, tai siis ihan vaan sitä kättelyhetkeä. Sä tuut niinku Eli mä niinku tuun, joo. Eli asetellaan teidät, eli sä oot... Kummalla puolella se Arajärvi seisoo? Apua. Joo, no niin, ja sä oot. Eli jos mä tuun täältä, Näin on, joo. Tää on hyvä. niin ensinnäkin, niin... Ja etkä sä voi olla käsitaskussa. Ai sorry. Eli oot siinä... Siis mun täytyy sanoa, että sähän aika usein niin nuolet huulia silleen. Niin älä tee sitäkäs siinä, tiedät. Laitat klerasiin huulirasvan taskuun. Joo. Ja sitten, mut sä oot täydellinen. Eli sitten, mä niinku tuun täältä. Siinähän on ensin se salamavalojen, se, että voitte ottaa kuvia. Mä tuun. Ja sitten vielä, että mä toivoisin, että mä olisin se vieras, jonka kanssa vähän rupatellaan. Et ei niinku perus hyvää itsenäisyyspäivää, että no joo. Voit sanoa vaikka, että olette illan kaunein vieras. Kyllä presidentin pitää avata se keskustelu. Noniin. Hyvää itsenäisyyspäivää. Mitäs teille kuuluu? Kiitos. Kiitos kutsusta. Oikein hyvää. No, hauska, että noudatitte kutsua. Kiitos. Sitten vielä sano se, että olette illan kaunein vieras. Teillä on kyllä erittäin kauniit helmet kaulalla. Kiitos. Hyvää itsenäisyyspäivää. Toivon. Sitten voit myös sanoa saman, että olettepa kaunis. Kiitos. Kiitos. No nyt tämähän meni hirveän hyvin. Eli muistat tätä, mitä...
sun pitää sit, kun tossa on se lehdistöinen kuva ja sit sä tuut silleen voiton merkillä täällä. Ai niin! Eli jos muistetaan tää sitten joulukuussa. Hän laittaa mun hiukset. Jätät sä osoitteen siitä kutsua varten, että... Mä jätän tai me voidaan soitella. Joo, hyvä. Kiitos. Nyt mä voin pyytää teitä vähän tähän, että mä oon järjestänyt ihanan jutun. Ja kun sun voimani kukoistaa, ja soi minun soittoni siis laulujen lainella hän saa. Ja Moikka!